jäätelö. Oi. Jäätelö on semmoinen, että kuningatar tai joku muu tämmöinen, missä on se hillo. Hillonraita täytyy. Hillonraita, joo. Täytyy varoa, että ei käytä toista ilmaisua, koska mä en tiennyt siis nyt kaikille kuulijoille, jotka on alaikäisiä, sulkekaa korvanne nyt, että hilloviiva tarkoittaa jotain muuta kuin sitä viivaa, jos on hillo. Sä tiedät. Mä tiedän, mitä se Ja tarkoittaa. mä kerran menin sitten... Mä en tiennyt, että se tarkoittaa sitä, mikä on siellä jäätelön välissä. No, nyt mäkin tiedän, että siitä tarkoittaa enää sitä, mutta mä en tiennyt. Ja mä menin kerran tällaiselle niin kuin jäätelökiskalle. Siis sillä lailla, että siinä oli mun perhe mukana. Ja sitten mä sanoin, että hei, laita supertiikeriä. Se on mulle yksi lempparijäätelö. Mutta laita niitä hilloviivaisia kohtia. Ja sitten se myyjän ilme... Se oli siis, se oli järkyttynyt ja sitten se niinku katsoi ja sanoi, että nyt oli setämiesläppä. Ja sitten mä olin sillä, että mitä kun mä en niinku yleensä, mä oon aika niinku omasta mielestä ihan tahdikas kaveri. Ja sitten niinku kaikkien ikäisten kanssa. Ja sitten mä niinku näen, että niinku mun ympärillä mun perhe on sillä, että niinku vaan kaikkoo paikalta. Ja sitten kun mä oon saanut mun jäätelön ja me lähdetään pois siitä, niin sitten mä kysyin, että mikä tässä nyt oli tämä juttu. Niin sitten mulle selvisi, että tällä sanannolla on myös toinen merkitys. Koska mä vaan ajattelin, että se on hillo. Kun sehän on sellainen viiva, joka menee siellä. Ja niin, mutta nykyään mä käytän kanssa tuo hilloraitaa. Raita on parempi. Joo, kyllä. Joo, se on turvallisempi. Niin joo. Mutta